No niin, tässä Jami Kuparinen Häkkäröiden. Me tultiin tänne Joni Salovaaran luo katsomaan, mitä miehelle kuuluu. No miehelle kuuluu ihan hyvää, kiitos. Tervetuloa. Hei, me ollaan paljon sua seurattu sosiaalisessa mediassa ja huomattu, että sä tykkäät aika paljon ruuasta. Niin kysyttiin, että saatko tulla katsoa, kun sä kokkaat, ja saitte luvan, niin mitä sä teet meille? No, jotain pientä välipalaa pyysitte, niin tehdään nyt toi raakasuklaa, mikä on semmonen herkku. No, aloitellaan täällä valkosuklaalla, eli tää on tämmönen voimasuklaa, minkä kiitos Markus Vänttiselle, on joskus saanut hyvän ohjeen siltä, eli tehdään tämmönen kerrossuklaahomma, eli alle tulee vähän tämmöstä valkosuklaat, mikä tulee pääosin tosta voista ja hunajasta, laitetaan se vähäksi aikaa pakkaseen hautuun tonne ja lämmitellään noi ainekset kohta tossa haudukkeessa ja sen jälkeen tehdään toi tummasuklaa-osio sitten siihen päälle ja siihen voi sitten oikeastaan laittaa ihan raakakaakaon jauhetta, kaakaon voita ja perusainekset on siinä ja sitten voi maustella ihan oman maun mukaan. Itellä on nyt tossa vähän kardemummaa ja puolukoita ja sitten näitä kuivattuja mulpereita, nämä on aika makeet marjoja. Mutta ihan kädet on vapaana, että tässä ei hirveä kauan mene, kun nämä sulattelee ja heittää pakkaseen ja laittaa tuosta seuraavat, niin ei kestä hirveän kauan, että pääsee maiskuttelemaan. No niin, nyt se on tuolla haudukkeessa ja vähän lämmitin tuossa kattilalla kattilaa valmiiksi ja annan sen tuossa noin sulaa juoksevaan muotoon, niin sitä on vähän helpompi sitten kaadella tuonne muotteihin. Mä käytän näitä hienoja jääpalamuotteja, niin niihin on helppo laittaa. Siinäkin tyyli on vapaa, jos ostaa vaikka esimerkiksi kokovin raakasuklaapaketin, niin siinä tulee valmiina semmosia kivoja näppärän kokoisia muotteja. Mä laitoin nyt hunajaa vähän makeutukseksi tähän kakaovoihin ja sitten haudoteltiin tossa aikamme, niin nyt mä laitan tänne tämmösen noin puolet. Tulee kivan näköinen, tiedätkö tästä sitten. Ja laitetaan tonne pakkaseen se pariksi kymmeneksi minuutiksi ja sitten sen jälkeen, niin tuohon meni vähän liikaa. Sen jälkeen, niin sitten lisätään se tumma suklaa tähän päälle, mikä tehdään kohta. Hyvä. Eli sitten kuiva-aineet, tai se on mikä tumma suklaa, niin nämä kuivat sinne sulamaan. Eli siinä oli kaakaovoita ja raakakaakaon jauhetta ja sitten vähän kardemummaa ja makajauhetta. Semmosia mausteita. Taas sama juttu. Sulatellaan ne tossa ja sitten sen jälkeen otetaan pakkasesta se pohjapuoli ja lisäillään siihen päälle ja sen jälkeen voi heitellä vähän marjoja ja ynnä muuta sinne. Kookosöljy tulee tosta vielä. Se on juoksevana siinä, niin se on helppo laittaa siihen päälle. No nyt kaadetaan tässä kerrossuklaa se tummaisuus tähän ja tästä kun mä saan nää lisättyä tähän, niin sit mä laitan vähän kato kun epähuomio, jos se vähän lorahti. Laitetaan vähän marjoja tosta ja sitten takaisin pakkaseen ja sit se on siinä. Nyt tässä on suklaat valmiina ja sitten niin voidaan rupea syömään tai maistelee. Kauas ne nyt oli tuolla, parikymmentä minuuttia tai viimeinen satsi. Vähän ne on niin kuin näkyy, niin hetken olisi saanut olla vielä. Ei ole ihan sulannut tai kiinteytynyt toi pohja vielä, mutta päällinen on ihan hyvän näköinen. No niin, nyt saatiin tästä Jonin suklaat eteen ja hyvältä näyttää. Maistetaan, miltä maistuu. Onko itse tyytyväinen? No joo, siis kyllähän tästä tuli ainakin esteettisesti ihan täydellistä. Joo, on kyllä. Makukin ihan miellyttävä. Teetkö sä usein kokkailet kaikkea tämmöistä suklaa tai muuta itsellesi? No en mä hirveän usein tee, mutta silloin tällä kun aika ja energia on, niin tää suklaa on semmoinen, että tää säilyy tuo pakkasessa kuitenkin. Voi kahvin tai teen kanssa tai ruoan jälkeen ottaa aina palasemmin. Joo, hei, aletaan juttelemaan tässä sitten tulevaisuudesta. Eli sulla on buukattuna nyt matsi Chase Beebia vastaan Fight Festareihin. Milläs mieli on näössä? Innokkain mieli ja odottava on fiilis, että
kovasti tässä nyt on aikaa. Muutama hassu viikko ja tota, kova matsi tulee ainakin kaverille alle. Joo, aika iso nimi sulle, että miltä tuntuu, onko se sulle ajatteeksi lisäpaineita, kun on tämmönen legenda vastassa? Ei, päinvastoin. Tota, niin, kyllä mä haluan otella mahdollisimman hyvin vastaan. Sillähän sitä parhaita itseasiassa testaa. Se on, mennään pikkasen vielä hei, taaksepäin ajassa. Tässä oli tota, Cage Warriorsissa matsia Jim Allersia vastaan. Ja valitettavasti tuli tappio sitten neljännessä erässä rinkelillä, niin minkälaisia fiiliksiä sulla tästä matsista on, jos sä muistelet vielä ennen matsin aikana ja jälkeen, niin minkälaisia ajatuksia tämä herättää? No, kyllähän se oli tota, mahtava mahdollisuus, että olisi sen yön sieltä pokannut, mutta niin ei ikävä kyllä käynyt. Ja tota, valmistautuminen meni ihan, ei ole mitään valitettavaa siitä, ja kyllä mä koen, että mä olen ihan valmis siihen matsiin, mutta tietysti jälkeenpäin voi jossitella, että jotain on mennyt pieleen, kun voitto ei siitä tullut ja tota, kaveri oli siinä tosiaan, niin kuin sanoit, neljännes parempi. Ja tota, ei se mitään, sillä lailla kävi ja se on taakse jännittelemään ja nyt on uudet haasteet edessä. Onko revanssi mielessä joskus? Miksei, totta kai. Hei, mennään nyt tästä sitten asiaan, eli niin kuin kamppailijan ruokavalioon. Sut tunnetaan sellaisen kaverin, mikä aika paljon katsoo, mitä syö, niin mistä se on lähtenyt liikkeelle? Sä aina oot tämmönen ruokahullu vai? En todellakaan ole mikään ruokahullu. En mä tiedä, tunnetaanko mä nyt minä semmosena, mutta tota, kyllä mä niin kuin panostan harjoittelua ja yritän kehittyä siinä, niin yritän kehittyä muillakin elämäosa-alueilla ja ravinto nyt sattuu olla yksi niistä. No tota, jos sä mietit kamppailijaa, niin mitkä on niin kuin kamppailijan ruokavalion ne kulmakivet? Mistä se perustuu, että minkälaista ruokaa hän voi syödä? No, siis tota, kyllä nyt kamppailija periaatteessa ne kulmakivet on, jos perusasiat on kunnossa, niin sittenhän siihen on helppo rakentaa. Eli jos viittii sen 8-9 tuntia saa nukuttua yössä, ja toinen tärkeä, mikä monella jää huomioimatta, niin on se riittävä nesteytys eli juominen. Se jäi se huomioimatta ihan varmaan normaalia tavallisille ihmisille. Kaikki sanoo, että ne juo tarpeeksi, mutta sitten jos ne rupeaisivat vaikka mittaamaan joku päivä, että juoksen sen 2-3 litraa tai mitä. Mikä se itselle onkaan se optimi, niin tota, joku semmoinen määrä se voisi olla, niin tuota, tuleeko se oikeasti juotua vai juoksi vaan se aamukupi kahviin ja seuraavan kerran iltapäivällä ehkä ruoan kanssa jotain ja mitä se menee. Se on pienikin nestehukka vaikuttaa kuitenkin suorituskykyyn tosi selvästi jo, että tota, se on semmoinen aika perus juttu ja sitten siihen, niin, jos jotain allergioita tai yliherkkyyksiä ynnä muita, niin niiden mukaan sitten, mutta muuten niin aika perus, mun mielestä perus tämmöisellä ruualla, niin pärjää jo aika pitkälle. No pystytkö sä esimerkiksi kävelemään vaan kauppaan ja ottaa sieltä silleen, mitä sieltä löytyy, vai pitääkö erikseen niin kuin näitä ruokia miettiä, etsiä, vai löytyykö ihan marketin hyllyltä? No ei pidä lähteä etsimään, kyllä mä pystyn ihan normaalista ruokakaupastakin ruokaa ostamaan, ja sieltä löytyy itse asiassa ihan kivasti, kun jaksaa vähän etsiä. Jos on pienempi kauppa, niin sieltä saa jopa kauppialta ehkä pyytää, että jos saisi vaikka tilattua sinne jotain tiettyjä tuotteita, mutta tota, kyllä mä pystyn ostamaan, mutta mä menen yleensä aina tiettyyn reittiin, että siellä on aika paljon kaikkea tavaraa ja aika paljon sinne myös jää sitä, mitä mun kärryy sitten eksy, mutta tota, ihan pystyy kaupassa käymään normaalisti. Mä tuossa äsken sanoin, se on vähän ruokahulluksi, mutta jos totuutta mietitään, niin tuota, kuinka paljon aikaa sä joudut käyttää siihen, että sä mietit, mitä sä syöt ja mitä sä voit syödä? No, aika vähän. Se on ihan luonnollinen homma, että sama, en mä oikeastaan mieti sitä juurikaan, että mulla on aika selvät sävelet. Itse asiassa jos nyt voi sanoa ruokavalio, niin sehän helpottaa vaan elämää, kun ei tarvii miettiä sitä koko ajan. Jos suunnilleen tietää, mitkä ne on ne proteiinin lähteet ja hiilihydraatin lähteet ja rasvan lähteet, niin sittenhän se on jo aika helppoa. Et ei tarvii mennä sinne kauppaan ja ostaa kaikkea vähän. Miten tota, nämä lisäravinteet, paljon puhutut lisäravinteet, niin käytätkö itse ja mitä sä suosittelisit, jos tämmöinen kamppailijaksi haluaa olla henkilö? Niin? No, kyllä mä niin suosittelen, että tota, se laadukas heraproteiini nyt on ainakin yksi semmoinen, mitä kaikki varmasti jo käyttääkin. Ja sitten siihen ihan nämä perusjutut, mitkä on itselläkin päivittäin käytössä, eli sinkki, magnesiumia ja
D-vitamiini, kalaöljy. Siinä muutama niin mainitakseen. Että nämä on aika perusjuttuja. Laadukas monivitamiini ehkä siihen kylkeen. Että niissä tietysti kannattaa muistaa, että se halvin ei ole se paras aina. Että vähän jos pystyy laatuun niin vaikuttamaan itse sillä ostopäätöksellä, niin sitten se kannattaa ehkä ostaa jostain muualta kuin sieltä S-Marketin alelaarista se monivitamiini. Miten sun ottelupaino on noin 66 kiloa, niin minkälaiseksi päästä, mihin kuntoon sä päästät itse silleen niin off-seasonia? No paino nousee aika luonnollisesti aina tuohon suunnilleen 72-74 siihen välille. Miten hurjaa sit se painon pudotus, onko sulla jotain extreme keinoja vai tiputaksen ne kilot sit saunassa? No saunassa on sitten se viimeinen nyppäsy kyllä, että se viimeiset kilot lähtee siellä ja mutta ihan tämmönen pieni ruokavalion muutos ja tämmönen, niin sillä mä saan vähän kiristettyä niin sanotusti siinä muutamat kilot ja siitä sitten viimeiselle viikolla se yleensä se on se isoin pudotus tapahtuu silloin. Onko tullut koskaan koitettu mitään hullua tapaa? No on. Hullua tapaa kyllä. Siis puhut siitä, nimenomaan siitä saunomisesta. Niin. No sehän on jo itsessään on niin kuin tyhmää ja hullua istua kuumassa saunassa, mutta sitten on muitakin keinoja, esimerkiksi kylpyammeessa ja kuumassa vedessä ja kylpysuolaa voi käyttää tai sitten ihan suihkua. Ja sitten meillä on tiimillä käytössä toi hyvinvointipussi, mikä auttaa vähän hikoilemaan. Se auttaa myös monen muuhunkin vaivaan, mutta se on hyväksi avattu keino myöskin. Silloin kun sä valmistaudut matsia on tää diettikausi, niin osaatko sä arvioida minkälaisilla niin kun proteiini- ja hiilihydraattimäärillä mennään? Mistä ne pyörii? Silloin tietysti ne riippuu vähän, silloin pitää jaksottaa se harjoittelun mukaan. Et varsinkin siinä loppuvaiheessa, kun on kovia päiviä, sitten on vähän kevyempiä, niin silloin se on vähän tarkempaa. Mutta näin niin kuin karkeasti, niin se on suunnilleen, no mitä mä heittäisin, se on siellä 200 gramman paikkeja se proteiinisaanti ja 100 grammaa on sitten rasvat ja hiilihydraatit vaihtelee nekin riippuen harjoituspäivistä. Siirrytään vähän taas aiheesta eteenpäin. Mitäs superfoodit, uusi hitti-juttu, niin mitä mieltä sä oot itse niistä ja käytätkö? Käytän paljonkin ja tässähän niitä on pöytä täynnä nytkin, mutta se superfood-termihän on sinänsä ihan hieno ja kyllä se jollain tavalla pitää paikkansakin tietysti, että ravinnetiheitä ruokaa voi vähän niin kuin ehkä jonkun einespitsan vieressä niin sanoa superruuaksi, mutta se on ehkä, onko se vähän turhan brameileva nimi sitten jollekin yrteille kautta vastaaville, jotka on ollut käytössä jossain muualla maailmassa esimerkiksi ihan normaalissa ruokavaliossa kaikilla ja puhutaan ihan tavallisista tuotteista, mutta kyllä, niin kyllähän ne on hyviä tuotteita monet ja suosittelen kokeilemaan. No on vähän esimerkkejä, minkälaisia sä itse käytät? Niin, tässä on pöydässä on superfoodia, jos puhutaan tuosta raasta kaakaosta esimerkiksi, mikä on yksi semmoinen, mitä tulee paljon käytettyä. Sitten on makajauhe, muutamat yrtit, asavakanta ja tulsi. Niitä on tässä testaillut viime aikoina, tuntuu toimivilta. Sitten MSM on tuosta tuoteperheestä kanssa paljon käytössä ja joo, onhan siellä vaikka mitä. Kiiasiemenet on todella monipuolisia ja hyviä ja käytän paljon. Kokeilen kaikenlaista. Ja aika eksoottisen kuulosia. Varmaan ihan hyvän makuisiakin. Ei itse koskaan tullut törmättyä tämmöisiin, mutta pitää pistää korvan taakse. Hei, maailmalla nyt paljon puhuttu tai vapauttelijat on kertonut haastatteluista, on siirtynyt tämmöiseen gluteinittomaan ruokavalioon. Niin miten sulla itse on kokemuksia? No, mun ruokavalio on aika pitkällekin on juurikin sellaista, että viljoja ei ole paljon, mutta toiset ihmiset reagoi niihin herkemmin kuin toiset ja pelkkä se tavallaan, jos gluteinitonta ajatellaan, niin viljoissa on voi olla muitakin haittoja kuin pelkästään se, vaikka sitä se nyt on nostettu isoimmaksi siinä peikoksi, niin varmasti on monelle niin toimivampi vaihtoehto. Ja suosittelen kokeilemaan, jos on minkälaisia vaivoja sen suhteen.
ja kautta esimerkiksi Suomessa paljon käytetään maita tuotteita, niin jos niiden kanssa on ongelmia, niin kannattaa kokeilla ja sitten todeta se, että onko se hyvä vai huono asia. No, ihan mielenkiintoista. Minkälainen on sun silloin, kun sä haluat mässäädä tai herkutella, niin mitä sä silloin syöt? No, tai mässäileksä ikinä? Mässäile tietysti. No mitä nyt tekee mieli? Jätski on aika sellainen perus. Se on jätski, dainikakku. Ei tule koskaan ostettu karkkia sipsipussia tästä kaupasta. No sipsiä tulee kyllä ostettua niin kuin ei ikinä, mutta kyllä mä karkkiakin voi joskus vähän. Ei mulla siitäkään mitään näppylöittua. No hei, kiitoksia kun saatiin tuoda tänne sulla maistamaan näitä suklaita. Olisiko sun minkälaisia terveisiä katsevalle yleisölle? Eli niin kuin Madventuresin Riku sanoisi, niin heittäkää ne kynät nurkkaan ja käykää katsomaan reseptit kokoi.fi-sivuilla. Muuten eläkää ja voikaa hyvin ja tulkaa 5. päivä lokakuuta kisahalliin katsomaan Fight Festival-tapahtumaa.